Se on niin. Onks päällä? On. Tower-päädyn asetukset. Kaikki jouset pois. Eli tower-päädyssä ei lepoasennossa saa olla mitään jousia kiinni. Kiitos. Push-through-baari. Täältä sivusta kun katsoo, on pikalukituksella mahdollisuus liikuttaa 3 tasoon. Me haluamme sen keskimmäiseen tasoon, eli se on myös siinä neutraalissa. Ihan niin kuin footbari pidetään tuolla keskimmäisessä tasossa, niin push-through bar pidetään täällä keskimmäisessä tasossa. Me nostamme sen ylös ja tällä mustekalalla kiinnitämme simppelisti ylimmästä niin sanotusta katon eyeboltista kiinni. Pyyhkäsemme sen sieltä yli ja laitamme toiselle puolelle kattoon eyebolttiin kiinni. Se on siinä. Safety strapi. Ei jätetä mitään solmuja tai jengoja siihen, vaan että se on suora. Ja sitten me luupilla laitetaan se kiinni tonne ylimpään lenksuun. Keep it simple. Se on siinä.